No niin. Hei, tervetuloa katsomaan oikein tämmöistä pientä tilannekatsausta. Mikä tapahtui tuossa aiemmin? Piti tuo oikein replayhin ottaa tää talteen. Kuten tarkkaavaisimmat saattaa huomata, olemme Rialtossa. Payload on puskenut tästä ensimmäisen pointin ohi ja nyt tässä meidän arvoisa tiimimme koittaisi tässä pidätellä, ettei se vain menisi yhtään pidemmälle kuin sallii. Tässä sillalle on muodostumassa pieni ruma teamfightti, jonka kärjessä ovat meidän tiimimme tankit. Mukaan lukien yours truly, kapteeni Rotta. Vastapuolella taas löytyy tämmönen sikapossu tästä röhkimästä sekä takalinjasta. Erinäinen kokoelma tämmösiä pokehahmoja. Sieltä löytyy hyppivää Ramatraa ja Hanson perkelettä ja yksi tommonen Anatosta, jotka ilmeisesti koittaa ampua tän siltakaaren yli. Ne ei oikein onnistu siinä. Kuitenkaan nämä ystävykset tässä eivät ole meidän suuri huomion kohteemme tänään, vaan se löytyy täältä. Täällä katoharjan päällä löytyy tämmönen pieni karvaturri, jolla on selkeästi, kuten saatte hänen viekkaasta ilmeestään huomata, hänellä on nerokas suunnitelma pelin kulun kääntämiseksi. Hän aikoo lentää täältä tornin ympäri ja käyttää ulttinsa jompaan kumpaan näistä isoista möröistä, jotka tässä siltaa vartioivat. Eiköhän oteta ihan aitiopaikat tästä ja katsotaan, mitä hän suoriutuu. Ja siihen seis. Ei varmastikaan vaadi suuremman luokan ydinfyysikkoa katsomaan, että miten näiden kahden esineen, pienen huippunopeutta lentävän kissan ja helvetin ison kivenjärkäleen, jota ystävänne kapteeni Rotta tässä heittää, lentoradat kohtaavat. Vai vaatiiko? No, katsotaan nyt kuitenkin. Pam. Näin kävi. Kovin surullinen yritys, surullinen kohtalo. Otetaan vielä uusinta. Katsotaan, miltä tämä suoritus näytti pienen karvaisen ystävämme näkökulmasta. Ja sitten hän sen keksii. Nyt kuulkaa mennään. No. Voi pojat. Mikä voisi mennä pieleen? Eihän siinä ehtinyt edes oikeastaan silmiänsä räpäyttää. Sääli, ettei näissä replayissa näy chattitallenteet, sillä muuten olisitte saaneet ihailla, miten pieni lentävä kissapeto tässä sekoaa tekstichatissa ja kysyy minulta, että miten helvetissä tämä voi olla mahdollista. Vastaushan tähän kysymykseen on, että en minäkään tiedä. Ei järjellä, ei taidolla, ei työllä, ei tuskalla, vaan tuurilla. Paras Sigma-ryhmä. Ei mulla muuta.